pystystä yksi varapatruuna joutui käyttämään ja saman verran varapatruuna meni myös makuupaikalta, mutta paljon varapatruunaa yhteensä ja nosti Suomea kuitenkin ylemmäs sitten vaihtopisteeltä. Ludek Abraham from Czech Republic, after him number 2 Dominik Unterweger from Austria, number 3 Emil 24 joukkuetta suuntasi matkaan, Norja, Karolina Erdal, Saksa, Johanna Plouf, Ranska, Paolo Coté, Ruotsi, Ella Halvarsson, Itävalta, Lunja Jouk, Italia, Sara Skattolo, Ukraina, Senja, Gridotko, Sveitsi, Florina Volken, Tsekki, Kristina Otkowska, Yhdysvallat, Grace Castaglier, Puola, Barbara Surabisevska ja sitten Suomi, Heidi Kuttinen, Liettua, Victoria Aulite, Romania, Elena Ribeuk, Viro, Eesti, Johanna Talihärmä, Kazakstan, Olga Poltoranina, Bulgaria, Marias Ratlua, Japani, Hikaru Fukuda, Kroatia, Annika Kosica, Kreikka, Konstantina Chavalambu, Brasilia, Emiliana Pitin, Bosnia ja Herzegovina, Anastasia Vojinovic ja Pohjois-Makedonia, Victoria Johanovska ja Kiina, Yunmen Chu. Ja tosiaan subjektiivisesti sitten sieltä tullaan tänne ampumapaikan suuntaan, eli ainoastaan 1,5 kilometriä hiihdettävänä ja siellä ei isoja nousuja ole, vaan S-nousun tuosta yläpäästä sieltä pyöräytetään jo sitten suoraan takaisin siinä pikkuinen nousua, mutta suht tasaista maastoa koko lenkki ja siellä tullaan jo betonisillalla kohti stadionia. Ja vielä hetkinen, niin sitten ollaan jo tässä stadion alueella. Tosiaan ensimmäinen ammunta asetutaan rintanumeroon vastaavaan paikkaan. Eli Norja paikkaan 1, Saksa paikkaan 2, Ranska paikkaan 3, Ruotsi paikkaan 4 ja näin edespäin. Siinä muutama joukkue joutui myös tuonne sakkokierroksille. Pohjois-Makedonia vielä ampumassa paikalta 23. Ja maastossa ollaan jo tulossa kohti stadionia päin pikkuhiljaa. Tosiaan Itävalta, Ranska, Kroatia, Ruotsi, Norja, Tsekki, Suomi, Italia, Kazakstan ja Sveitsi. Ensimmäistä 10 joukkuetta 25 sekunnin sisällä, mutta siis Itävalta oli sen verran nopea, että pystyi 11 sekunnin eron repimään tuossa ampumapaikalla. Siellä jo kärki tulossa sitten tuolla viimeisen sillan ylityksen kohdalla ennen stadionia. Ja nyt vaihdetaan sitten pystyammuttaan sieltä. Ja enää 2,5 minuuttia starting, about 2.5 minutes to the start. And the start is so that the
first athletes will start. Norway with Maren Kirkeide, Germany Juliane Krüger, France Jean Richard, Sweden Sarah Andersson, Austria Julia Schweiger, Italy Martina Trabucci, Ukraine Olena Horodna, Switzerland Lydia Hirnikelli. Tuolla alkaa se 22 joukkuetta siis matkalla. Norja, Saksa, Ranska, Ruotsi, Itävalta, Italia, Ukraina, Sveitsi, Tsekki, Yhdysvallat, Puola, Suomi, Liettua, Romania, Viro, Kanada, Kazakstan, Bulgaria, Korea, Japani, Turkki ja Kiina. Ja tosiaan 2 kilometriä hiihdetään. Se on tuo niin sanottu S-nousulenkki, eli tänään ei sitten enää tuonne Seinänousuun mennä, vaan S-nousussa käydään tänään, niin sieltä tullaan suoraan sitten tänne stadionille. Ja tosiaan ensimmäisen ammuntaan urheilijat täyttävät rintanumeroa vastaavaan paikkaan. Ensin siis 1 makuammunta, tämän jälkeen toinen 2 kilometrin hiihtolenkki ja sitten pystyammunta ja toisessa ammunnasta eteenpäin sitten täytetään aina tuolta paikasta 1 lähtien siinä järjestyksessä, kun urheilijat tai joukkue tuonne paikalle saapuvat. Tosiaan viime kaudella siellä Norja vei tämän Ibu Cupin, Sekaviesti Cupin niminsä. Suomi oli viime kaudella 14 kokonaistuloksissa, mutta katsotaan mihin tänään sitten pystytään joukkueella, jossa mukana Darja Virolainen, Lena Lehtonen, Heikki Laitinen ja Jonni Mukkala. Ja screeniltä pystyy hyvin seuraamaan tilannetta maastosta, eli siellä juuri on kaarettu sitten tuon pitkän laskun jälkeen tuonne S-nousun alapäähän. Siellä näkyy myös viime talvena tehtyä lumikasaa ja sieltä lähdetään sitten nousemaan S-nousua ja sieltä sitten tullaan suoraan sitten tänne stadionia kohden. Napakka pakkaskeli, mutta kuten huomaa, niin liput suht liikkumattomina tuolla ampumapenkalla, joten tulta ei onneksi tänään ole paljon. Sieltä tulee ensimmäisiä väliaikoja. Norja siellä kärjessä. Ranska, Saksa, Ruotsi, Italia, Ukraina siinä perässä. Suomi tällä hetkellä jaetulla siellä 11, 3,9 sekuntia perässä, mutta kuten viestin luonteeseen kuuluu, niin tuolla ampumapaikalla sitten kun yhdessä sinne tullaan, niin kuka sieltä pystyy sitten nopeammin lähtemään puhtalla ammunnalla ja vähiten varapatruunoita käyttämään, niin loogisesti varmasti pystyy sitten joukkuetta nostamaan aina tuonne. Yleensä sen verran korjataan siis totta kai, että tämä reitti menee tuolta vielä Seinänoususta, mutta siis tuossa iltapäivän toisessa kilpailussa niin hiidetään 1,5 kilometriä ja sitten ei tuonne Seinänousuun enää mennä. Ja tuolta Seinänousun päältä sitten onkin useampi 100 metriä tasaista. Siinä ei pääse lepäämään ollenkaan, vaan rankan nousun jälkeen sitten tullaan tätä stadionaluetta kohden. Siellä parin sillä on ylitys vielä ennen kuin päästään sitten tähän itse stadionalueelle. Siinä niin sanottu betonisilta, joka tullaan vauhdikkaasti ja siinä on noin 6 joukkueen ryhmä pikkusen vetänyt eroa muihin. Ja sieltä vielä toisen sillan ylitys ja sitten aletaan pikkuhiljaa näkymään jo tuonne stadionalueen reunamille ja siitä ei enää pitkään mene, kun joukkueet saapuvat sitten tuon ensimmäisen ammuntaan.
Ja näin ensimmäiset joukkueet sieltä tulossa. Ja tosiaan rintanumeroa vastaavaan paikkaan sitten asetutaan.